No niin, Mikko Kiio Kangasalta kertoo meille nyt, minne me ollaan itse asiassa menossa. Tultiin Jokijoisten tietä pitkin ja jätettiin pirssi tonne lähistölle ja kohta lähdetään pientä metsäpolkua pitkin Kangasalan Mäyrävuoren mahtipaikkaan. No lähdetään. Onko se tuonne, tuota polkua? No joo, sinne. Siitä menee polku ylös, joo. Nyt mä oon ihan varma. No lähdetään tänne päin, katsotaan. Sen verran harvoin käy täällä, että en ihan hallitse niitä polkuja vielä. Siis kyllä on valtava kivi. Ja tulkaa tänne alas väitellen. Mun mielestä tää on eläin. Nyt tää sama kivi. Täälläkin on luola. Tää on eri luola kuin toi äsken. Mistä suunnasta tätä pitäisi kuvata? Nyt katsotaan vähän eri kulmasta samaa kiveä. Mikä tää, Mikko, sun mielestä on? Kun minä tänne ensi kerran tulin just tästä suunnasta, niin tää oli tosi vaikuttava elämys silloin ja on se vieläkin. Niin tää jotenkin vaikuttaa niin kuin suurelta valtamerilaivan keulalta. Tosin siinä voi kyllä nähdä, jos haluaa, niin nähdä vaikka dinosauruksen pään suuta tai monta suuta tai monta dinosauruksen päätä päällekkäin. En oo käynyt täällä, en. Tästä näkökulmasta se näyttää myös eläimeltä. Joo. Sitten tuolla on näköjään jokinlainen teltan tapainen. Täällä kiipeilijät harjoittelee, kalliokiipeilyä tuolla puolella. Joo, siinä on teltta. Teltta ton kissan leuan alla. Joo. Onkohan tämä nyt kalanpääkivi vai mikähän karhu tämä on? Sä ratsastat siellä niinku ratsulla. Ai siellä on portaat? Joo. Okei. Puuportaat. Hikihän tässä tuli. Aika hyvä on. Siis mikä tää on? Siirry vähän tuota vasemmalle, Mikko. Tänne päin. Tonne päin. Eli Sinne just. Niin mikä tää on? kansa on antanut tälle kalliorinteelle, kun tässä on melkein paljaaksi kulunut kallio, niin nimen Enkelin portaat jostain syystä. Tämä ikään kuin korkeuksiin johdattaa. Ja talvella alaspäin aika vauhtia. Me voidaan mennä tätä alakautta. Se on jonkun verran pitkä kierros, mutta siinä on ihan valmis tieni. Sitä on helppo kävellä.